It's glowing! Wow! Finland calendar! Let's open it! Ah! Hello, my name is Seppo, and this is my video, and I want to say happy. This is not video. No video. It's for TV. It's now 6th day of December, so it's Finland. Happy birthday. So I want to say happy birthday to Finland, Finnish Independence Day. Good. This is a very exciting, very exciting day. What are you gonna watch the castle party? So Linnajuhlat. Yes, yeah, and I watching the Tuntematon sotilas. What is Tuntematon sotilas? Unknown Soldier, that is old 1950s Finnish war movie. Do you know Antti Rokka Yes. in that movie? He say Tikkakosken mannekiini. Okay, Sippo, are you gonna watch today Nicky Games TV history channel? So we are gonna show the history of Nicky Games. Are you gonna watch that on TV? Yes, of course. It's not on. Remember, it's 3 a.m. Remember, 3 a.m. Okay, never has sun off. Sippo, do you have something to tell anymore? Are you gonna watch Nicky Games history movie? Oh, I said that already. Oops, Sippo. Can you say very exciting 3 times? Yes, very exciting, very exciting, very exciting. Sippo! Oh no. CPR. Sippo. Sippo. Sippo! Why your TV turn off? Watch NGTV. I'm gonna go turn on the TV. Tänään Nicky Games näyttää Nicky Gamesin historian. Aluksi NGTV1 ei ollut NGTV1. Alussa se oli Nikke TV. Silloin se oli Brookhavenissa ja Suomessa ainoa televisiokanava. Ja NGTV on lyhenne Nicky Games Televisio 1. Anteeksi, minä juon vettä. Seppo, mitä sä laitat mun käsikirjoitukseen? Tässä lukee sijaa Saksaa. Seppo, mitä sä laitat mun käsikirjoitukseen? Anteeksi, minä en osaa oikein kirjoittaa nopeasti. Seppo! No, Oi sitten sun kotona, sullahan se mansioni, minkä eilen sait. kiireessä virhelyöntien määrä kauheasti kasvaa. Nyt pidä se turvas kiinni, Seppo. Minä yritän lukea sun käsikirjoitusta. No, aluksi katsotaan kaikki introt ja sit jatketaan puhumista. Ja sit katsotaan vanhoja ohjelmia ja muuta historiaa. Tänään siis Suomi on itsenäinen jo 107 vuotta. Vai oliko se 108? Seppo, osaisit nyt kirjoittaa. Ai niin, Seppo lähti. Mennään katsomaan uusimmasta vanhimpaan näintöt. Ennen vanhaa ei sitten ihan alussa 1930
ei ollut vielä tuota introa, koska se oli vielä niinku sellainen radiomuodossa. Eli sitä me ei näytetä. Aloitettaispa katsomaan niitä introja. Nikke Games, televisioon! Nikke TV 1. Nikke Radio. Toi oli tosi nostalgista. Siis mä en oikeesti tiennyt itekään, kun mä oon ollut täällä töissä, että Nikke Gamesilla on oikeesti noin vanhoja introja. Siis se onkin ollut joku Nikke TV ja Nikke TV 1. Sitten radiokanava. Kyllä Nikke Games on tehnyt kyllä töitä Nikke TVn kautta NGTVn eteen kautta Nikke TV 1 eteen. Mutta seuraavana katsotaan vanhin lähetys ja uuden tulevan ohjelman traileri. No, ei olekaan valitettavasti. No, sit me voitais siinä samalla myös katsoa sitten ihan vanhinta ja toisiksi vanhinta. Mennään katsomaan nyt.
Nuorisotoimikunnan aktiiveja Sonja Miettinen, Kehitysvammaliiton tutkimuspäällikkö Aleksi Haapasen kanssa ja Leena Suurpää, Suomen Punaisen Ristin kehitys- ja hyvinvointijohtaja, yhdessä Petter Korkmanin kanssa. Mikael Hancock, Nya Åland-lehden toimittaja, Lumilapio-palkinnon saaja. Soile Arkivuo, Rovaniemen kirjaston hoitaja puolisonsa Arton kanssa. Ja Marjut Heikintalo, vuoden kätilö, Lohjan sairaala. Ja kauniissa vihreässä asussa Pia Rask-Jussila. Joensuun seutukirjastosta vuoden kirjastokehittäjä ja Juho Jussila. Ja Taina Pieski Utsjoen Käktissä Saamen puvussa. Hän on Saamelaismuseo Siidan museon johtaja, joka on valittu muuten vuoden eurooppalaiseksi museoksi. Ensimmäisenä suomalaisena tämä kunnia heille. Ja tasavallan presidentti vieraili museossa tuolla toukokuussa Lapin vierailullaan. Sitten palomiehen asussa siellä odottaakin jo vuoroaan Olli Paavola. Hän auttoi yllättävässä synnytyksessä Finnairin lennolla Pariisiin ja Marjo Elopaavola. Se oli yllättävä synnytys, paitsi Olli Paavola oli myös ilmeisesti äidille ja isällekin, mikä oli vielä hämmentävämpää. Ja nyt presidenttiparia kättelee vuoden rauhanturvaaja Jyri Haimakainen puolisoineen. Ja Hanna Ruotsalainen. Sinikka Backman tulossa tervehtimään. Hän on Myllypuron ruoka-avun toiminnanjohtaja ja sukulaismies Juho Jutila hänen seurassaan. Työskennellyt tuolla ruoka-avussa jo toistakymmentä vuotta. Markku Jokisipilä, Turun yliopiston eduskuntatutkimuslaitos. Welcome to Nicky's Building LLC. Sorry, NKTV1 has so many Finnish ads. We're sorry in Nicky's Building LLC. Nicky's Building LLC is now building, actually rebuilding, Eco Aue-kauppa. Hope you go to Eco Aue-kauppa. Bye bye! Johtaja. Ja puoliso Essi Jokisipilä. Hanna Lyytinen, Kultarannan pääarkkitehti, remontin pääsuunnittelija ja Veli-Pekka Lyytinen. Ja Hanna Lyytisen asunnon suunnitellut Anne-Mari Paakala.